kasvun ihme, ajan taju, kaksi asiaa muutamissa hetkissä. Asetuin pitkäkseni kauniina alkukesän aamuna. Hyvää huomenta, Ruoho. Ruoho nosti päätään, keikkui, kasvoi, kumarteli. Kukat nousi mukaan aamuun aukeavaan. Ruoho kasvoi, kasvoi, yltiö ylitseni. Tuuli huojutteli nuorta heinää, ryömin seassa kuin viidakossa. Näin lintujen pesät ja hiirien pesät. Ne eivät minua pelänneet. Silitin kivitaskun päätä, hiirtäkin hyväilin. Unikon kukka päivän varjonani. Sateenkaaren väreissä havahduin päivään aurinkoiseen.